Kuulkaas pojat tätä. Ei saata. Vittu, mitä sä tuon teet? Mistä nää rummut kuuluu? Mulla on mopo. Vittu, että sulla paukkuu pakaa. Vittu, että pojalla paukkuu. Ei niin, mulle tuo mopo. Mopo! Mulla on mopo! On hieno. Mopo! No nää se. Mulla on mopo! No. Päivällä ajelen pitkin koia, illalla katselen mojen kuvia. Ei vois vähempää kiinnostaa, kun kytänne perässä ilostaa. Pannaan startaten. Mulla on mopo. Sulla on mopo, mutta mummulla on pyörä. Mulla on mopo. Sulla on mopo, mutta mummulla on edelleen pyörä. Mullahan mopossa vauhtiviivat. Laitan käymään illalla hiivat. Mopossa on tietrotankki, sillä mä ajelen spermapankkiin. Illalla ajelema grillille. Ja sieltä tilaan nakkisämpylän. Tarkalla silmällä mopoani tutkin. Mistä mahtaa löytyä kytkin? Mopolla päristelen kyttiä pakkoon, vaikka ne hänkäs mun persen fakkoon. Poliisit männee kohta lakkoon, koska ne joutuu mua aina kattoon. Kyllä se käy nätisti tuo. Kyllä, tässä on kyllä tyyliä. Mulla on mopo. Mutta mummun pyörä myytiin. Uittetta poika jaksa kaasutella vaan ruoska. Ei tää mikään ruoska oo, tää on Tunturi Tiger. Hä? Tunturi Tiger! Myö mulle tuossa Tunturi Tiger! Tää Tunturi Tiger ei oo myytävän. Not sell. Fuck you, man! Siis tää on todellakin toimiva biisi, ei niinku. Todellakin.